Hei, tervetuloa venyttelemään kanssani. Tällä kertaa venytellään alarajojen lihaksia. Keskitytään pitkiin venytyksiin. Tässä näytetään vähän lyhyempänä nämä mallit. Venytykset voi tehdä sängynlaidalla tai sohvareunalla, mutta sitten mä oon ottanut tähän kaksi tuolia, missä voi ihan vastaavasti venytellä. Nosta toinen jalka toisen tuolin päälle ja kurotetaan pikkuvarpaasta vastakkaisella kädellä kiinni. Pyöristä selkää kauas taakse ja muodosta kädestä ikään kuin vetorissa itsellesi, millä saat sinne selkään lavan alle ja leveäseen selkälihakseen kohdistettua venytystä. Oikaise välillä selkää ja pyöristä uudelleen ja tunnustele vähän eri kohtaan. Sitä etujalkaa kannattaa siirtää sen mukaan, että löydät siellä hyvän tuntuman sinne selkään. Hengitä, puhalla hartiat alas ja anna pyöristyksen tuntua kunnolla. Hyvä, kevennä asentoa, päästä irti. Kierrä polvi auki, nojataan sinne päällä olevan jalan päälle. Ja mitä suorempana saat pidettyä alaselän, sitä paremmin venytyksen yleensä saa tuntumaan. Puhalla taas hartioista turha jännitys pois ja laskeudu paremmin sinne päälle. Nyt kireä sisäreisi tai ulkoreisi voi venyä tässä venytyksessä, mutta venytys kohdistetaan kuitenkin pakaraan. Hyvä, voit nostaa vartalopainon ylös, suorista jalka ja nojataan vartalolla sinne reittä kohti. Samat säännöt, alaselkä kannattaa pyrkiä pitämään mahdollisimman suorana. Tämä venytys tuntuu takareidessä. Jos on pohje kireenä, aivan varmasti silläkin puolella. Mutta halutessa voit vielä kohdistaa nilkkaa alaspäin ojentamalla venytystä sinne säären päällä oleviin lihaksiin, joten jänteet kulkee sinne päkiän puolelle ja myöskin varpaita ylöspäin nostaviin lihaksiin. Varpaita voi ihan hyvin puristaa vaikka sinne nyrkkiin sisään. Vaihtoehtoisesti venytystä saa tuntua lisää pohkeen puolella vetämällä jalkaterää itseä kohti. Anna vatsan painaa lähelle reittä ja puhalla taas hartiat rennoksi. Hyvä, vaihdetaan seuraavaan liikkeeseen. Noustaan pystyyn ja vie polvi sinne toisen tuolin päälle. Voit tarvittaessa ottaa toisesta tuolista tukea. Alaselkä pidetään tiukkana ja lähdetään ikään kuin kallistamaan lantiota tiltaten sinne alle. Ja tunnetaan siellä taimman jalan nivustaipeessa lonkan koukistajassa hyvä venytys. Hyvä, ja sarjan viimeinen venytys tapahtuu vielä seisten, joko tukea ottaen tai tasapainoa pitäen. Vedetään koukkuun toinen jalka polvesta ja pannaan vastaan sillä jalalla niin, että etureisi tuntee hyvän venytyksen. Polvi polven vieressä, pakaroita yhteen puristaen. Hyvä, se on tälle puolelle tarpeeksi. Ravista jalat, vaihtaa toinen puoli. Lähtöasento sama. Jalka toisen tuolin päälle. Kurota kiinni vastakädellä pikkuvarpaasta. Polvi saa olla vähän koukussa ja lähdetään pyöristää selkää kauas taakse. Nyt selän asentoa muuttamalla, hiukan etua takasuunnassa keinottelemalla, saat tuntumaan venytyksen vähän eri kohdassa ja voit etsiä sieltä itse sen parhaan venytyspaikan. Laske hartiat alas, muista hengittää. Hyvä, päästetään irti, kierretään polvi auki ja sama juttu, nojaus sinne päälle. Haetaan sinne pakaran seutuville lonkkaa kiertäviin lihaksiin tässä venytystä. Toki se saattaa taas tuntua reiden jommalla kummalla puolella. Nyt jos lonkassa on kulumaa tai muuten on pahasti kireyttä, niin tämä varmasti tuntuu reippaasti tämä venytys siellä syvällä. Etsi semmoinen asento, missä on mukava olla, että se ei tunnu epämiellyttävältä. Hyvä, ojennetaan jalka vielä suoraksi. Nojataan päälle, polvi on pehmeä, ei väkisin ojenneta sitä. Venytys tuntuu takareidessä ja pohkeessa muutenkin.
Venytyksen tehostus taas voi tapahtua joko varpaita alaspäin ojentamalla, saadaan mukaan ne säären lihakset ja varpaita ylöspäin nostavia lihaksia, ja halutessasi vastaavasti sinne pohkeen puolelle akillesjänteeseen vetämällä varpaita itseä kohti. Tarkista rentous hartioissa. Ulospuhallus on helppo tapa palauttaa rentoutta ja tehostaa samalla sillä venytystä. Hyvä, se riittää. Nosta asento pystyyn ja halutessa tosiaan voit ottaa tukea sieltä tuolista. Taas tehdään lantion tilttaus sinne eteen. Haetaan sinne nivustaipeeseen lonkan koukista ja lihaksiin venytystä. Ja puristetaan oikein reippaasti painoa eteenpäin. Lonkan koukistaista siirrytään sinne alemmas etureiden lihaksiin ja tehdään sinne vielä venytys. Polvi polven vieressä pitäen ja reipas veto sinne taakse. Puntista voi ottaa kiinni, jos ei jalkaterästä tunnu, että saa kiinni. Hyvä, ja ravista jalat vielä. Venyttely kannattaa, se tekee hyvää oloa ja sen jälkeen on mukavampi jatkaa päivääkin.